Kello on 4. Työpäivä ohi. Keli on yhtä harmaa kuin aamullakin. Kävelen tässä Tourulan ohi. Tourujoen silta on tuossa. Kotia päin. Jonkunnäköistä lenkkiä. Kello on päällä ja hitataan tota, mitäs vaikka tuolta alakautta. Kello on tosiaan päällä ja mittaan lenkkiä. Tämä on ihan mielenkiintoinen paikka tää Tourujoen sillan alaosa. Siinä tosiaan jalkalenkkiä, kun ei niin paljon juoksemaankaan vielä kannata lähteä. Täällä tota vähän päätä nollataan työpäivän jälkeen. Tuossa itse asiassa asuinkin joskus. Asuttiin Hannen kanssa tässä. Mikä sitä olikaan tota Tourua Viirantie, eikö tää? En muista enää osoitetta. Ailakin katu. Se oli tuossa. Oh jee, tulihan se aurinkokin vähän sieltä esiin. Ei tämmönen enempää taida näyttäytyäkään tänään. Pikkusen tuota noin kuitenkin. Ei nyt rusketa liikaa. Harmaata on, mutta myös värikästä. Lehdet rupee tippumaan puista. Ruska rupee olemaan. Se on sitten parhaimmillaan täälläkin Etelä-Suomessa. Ja siellä on ihan hieno pudotus sinnekin. Joo joo. Tuommoista maisemaa. Kävellään täällä vähän tämmöistä rakentamatonta aluetta. Tulevaisuudessa täällä voi olla kyllä paljonkin rakennuksia. Vähän niin kuin tuossa Kankaan tehtaan alueelle on rakennettu 10 vuoden aikana. Aika paljonkin rakennuksia, kerrostaloja. Siellä lopetti se Kankaan paperitehdas joskus aikoinaan. Niin Sentille tullut sitten kerrostaloja lähellä kaupunkia. Keskusta kuitenkin on niin arvokasta tonttimaata. Tännekin on muuten melkoinen pudotus. Miten näkyykö sinne päin? 10 metriä kuitenkin. Äsken tein timpun nimeltään Twister. Siinä tämän laitteen kanssa kierretään, niin kuin, pyöritään sitä vähän ympäri ja annetaan sille lisää vauhtia. Niin tämmöinen vauhtiefekti. Yksi näistä tempuista, mitä tällä Insta360 One X2 kameralla niin saa tehtyä. Ihan tämmöisiä hauskoja leikkijuttuja. Se vasta pamautti aurinkoisen kelin. Vähän yllättäen tuli tuossa pilvien takaa aurinko esiin. Heti piristää kyllä, kun paistaa aurinko ja värit heti kivemman näköisiä. Sen verran harmaata oli kyllä
aamusta tähän 4 asti. Kävelyllekin jatkuu edelleen. Sitä 3 kilsaa tehty. Tuossa vähän pelleili tuossa puistossa. Katsotaan tuleeko siitä jotakin videoita tätä ennen. Työmatkalenkki nyt tehtynä kohta. Semmonen kutonen kotiyhteisö. Kyllä sen tunnin verran taitaa saada aikaa kulumaan. Se kiirettä on. Ei tosiaan kiirettä on. Hissukseen kun menee 10 minuuttia per kilsa. Suunnilleen kävelyvauhti. Syksystä nauttien ja ylimenokaudesta yrittäen nauttien. Mennään sitten kohti juoksukautta 2023. Otetaan käyttöön, tai otin sen jo käyttöön hashtagin ShapeWillCome2023. Nyt se on ainakin virallisesti otettu käyttöön. Yeah, moro.